Hei, mä oon Kari Kolari ja mä aion pitää tämmöisiä jäätietoiskuja, joiden pituus on siinä 1–2 minuuttia. Niissä käydään läpi jään syntyä, jään rakennetta ja jään lujuutta. Mä oon itse ollut VTT:llä jäätutkijana noin 25 vuotta ja tutkinut nimenomaan jään lujuuteen vaikuttavia tekijöitä sekä kokeellisesti että laskennallisesti. Ja näissä tietoiskuissa käyn läpi niitä asioita, jotka jäällä liikkujen kannalta on mielenkiintoisia. Ja aloitetaan aivan ensimmäisenä jään perusrakenteesta. Kun jäätyminen alkaa, syntyy ensijäätä. Ensijää on yleensä suposta kiinteytynyttä jäätä tai teräsjäätä. Ensijään alle alkaa syntyä uutta jäätä, joka yleensä on pylväskiteistä jäätä. Pylväskiteisen jään alle saattaa syntyä kerroksia, esimerkiksi suppoa, ja sitten alkaa taas pylväskiteinen jää kasvaa. Mutta yhteistä näille kaikille ensijään alapuolelle oleville kerroksille on, että ne ovat nimeltään alusjäätä. Ensijään päälle talven mittaan yleensä tulee niin sanottua päällysjäätä. Ja päällysjäätä syntyy, kun sinne jään päälle sataa vettä tai sitten sinne nousee lumen painaessa jäätä alaspäin vettä, joka sekoittuu lumeen. Mutta päällysjäätä saattaa olla myös teräsjäätä. Yhteistä näille kaikille jääkerroksille on, että ne muodostuvat kiteistä, jääkiteistä. Jääkiteitä on eri kokoisia ja eri muotoisia. Lisäksi näillä kerroksilla on sellainen ero, että ne sisältää erilaisen määrän huokosia, ilmaa tai suolataskuja. Eri kerrokset on helppo erottaa toisistaan paljalla silmällä. Tässä näkyy 5 senttiä ensijäätä, joka tällä kertaa on ollut kiinteytynyttä suppoa, ja sen alle on syntynyt pylväskiteistä jäätä. Siinä olikin kaikki tällä kertaa. Seuraavan kerran palataan asiaan jääkiteiden merkeissä.